Muhasaaressa ollaan. Muhasaaren tai Muhasaaren teatterin avajaiset on tänään. Diiva-esitys alkaa 15 minuutin kuluttua. Ja mä päätin nyt ruveta vloggaamaan. Kotoa tuli justiin viesti, että meidän 3-vuotias poika on 38 asteen kuumeessa. Sitä mietin. Ja mä oon täällä. Ja yleisö on tuolla. Ulkona. Kuulen heidän juttelevan siellä ja kohta menen sitten sinne. Täällä on semmoinen navetta. Navetan yli sillä on perustettu semmoinen teatteri ja siellä on tällä hetkellä tosi kuuma. Ulkona on 28 astetta lämmintä ja aurinko paistaa porottaa kirkkaalta taivaalta. Ei kai siinä mitään. Tämmöstä vähän mahassa pikkusen tuntuu semmosia perhosia. Siellä on myös lepakoita siellä ylisillä ja hyttysiä. Pihalla on kanoja ja myös lampaita. Kiva näytellä eläinten kanssa tai niiden äänien. Ei mulla nyt oikein muuta. Vähän päätä särkee. Mutta Nyt niin pitää lopetella.